Tervehdys. Tämä on Mustikka-ukon ensimmäinen somevideo, jossa on itekin edustettuna näin filmitähtenä. Muuan edesmennyt Seppä sanoo mulle aikana, että se on kuule Pentti sillä lailla, että myö tehdään mitä haluttaa. Moni ihminen tekee sitä mitä osaa. Ja tänään sahaattaa. Yksi ihminen, joka käy siellä, niin sanoo, että mikä se tuo hökötys on, minkä oot tunne tehnyt, että on niin rumaan näköinen. No tämähän voi kyllä olla rumaan näköinen, mutta tässä on kisko kohdallaan, vaikka se liikkuu. Sitä on aina siettävä, kun alkaa sahoamaan. Ja terää on piettävä terotettuna. Tuolla on esimerkiksi tuolla kaakana seinällä, niin terotuksen ohjaustuki. Tämmöisiä jippoja siinä on, että ei tämä nyt ihan hökötyskään ole. Tuossa on nyt tuommoinen iso tukki ja tämä latva on justiinsa tuossa sahuun alla ja tämä viime syksynä löytyi tuolta metästä, kun 2 huorana ja latva oli katkenut, niin se on pakko kuottua, että en minä tikoillekaan anna sitä hakattavaksi vähäisistä metistä. Niin. Ja tuossa taitaa olla vielä sitä latvoa, missä on tuo, että hyvä se tuossa haapuuta ja tuolla kuiviakin näkyy, että ei sitä. Sitten koivuja otin parempia kaikkia polttopuuksi, niin tekee vähän heistä mitä tekee sitten. Tuolla on sitten aikaisemmin sahattua ja taapelikkiä uusi alkuun näkyvästi, kun siltaparruja on tuossa tehnyt 200 sijaa. Siinähän se aika mukavasti on mennyt. Taitaa olla, että tuolla mönkkärällä joutuu isompaa tukkia vetelemään tuossa, mutta minä teen mukavasti tuon mönkkäriin suojan, niin se on apuna sitten, että jos kaaheita tukkia vetelee, mutta ei tuo vielä isoimmin ole, että yhdelle kaverille sahasin niin 5 vitosia oltu. Ne oli jo aikamoisia. No niin, tässä on se itse päävärkki jo. Minä olen jo tuossa etukäteen sijätänyt, että otetaan tuossa 50mm parru, siltaparru siitä ja mittari on sijaittu etukäteen kohdalla, kun mulla ei ole niitä välkäsiä, kun tämä on tämä kuvauslaatekin tässä koko aika. Niin eikä minä muutenkaan välkäsissä tykkää yhtä, on vähän semmosia tämmösiä. Joo, ja kiinalainen moottori, hyvin se on toiminnassa, akulakki, että helpostihan tuo lähtöä kääntiin. Se täällä on itse on joutunut sommittelemaan, kun alkuperäinen tuo sijätöhomma, että se ei niin aaltoille tuo terää sitten, kun tämä talli on täällä, niin se aalto liikkuu, mutta se on vähän pienemmälle, kun esimerkiksi kun pelekan sahoo tuossa, niin se voi tuonne asissa astua, mutta hyvinhän tuossakin on pysynyt kohdalle. Nyt isompia parruja, tämä pitää olla tiellä sitten, että jokin olisi siivimutterit laittanut, niin parempi olisi sijoitettuakin. Laiskuus, mikä laiskuus? Öljynvaihtohan tässä on aika hankalaa, kun tuohon on tehtävä Uranusta Jeesus-teipillä ja puupalikoilla, että aika paha öljyt vaihtoa, kun tuossa on tuo ruuvi. Niin kuin näkyy tässä tänä keväänä ensimmäisistä öljyt vaihdosta tähän vehkeeseen. Että no niin, ei muuta kuin pistetään vehkeet kalakattamaan.
Kaunista, kaunista. Eivät oo kuopan suulaatoja.